Joo. Ja. Mihinkään paskaa meikä nyt oikein osu? Siellä ei lähti pulloja pallaatte. Joo, kyllähän tuo kesä vissiin vihdoinkin tulee, vaikka ihan vitun myöhässähän se on. Ajattelin, että kerrankin voisi jotakin videota tehdä. Saapa nähdä mitä tästä nyt tulee. Mankikin ois tuolla. Kyllä se vielä toimii. Ei oikein vittu kun ois bensaa siinä ja sitten pitäis nuo ketjut vaihtaa ehkä. Tai varmaan rasvalla riittäis, mutta saapa nähdä. Pitää laittaa tuo ilmastointi päälle tähän autoon tuosta noin. Sitten vois vielä katsoa täältä, että joo on se vielä silläkin. Pitäis tulla jotain kylmää tuolta. Lähteä katteleen kylälle, että mitä siellä tapahtuu. Joku mopopoikakin täällä. Saapa nähdä, jos me nähtäis tuolla kylillä tämän kylän uusi Manki-videoiden tekijä. Tämä, mikä se oli? Se kanavan nimi taisi olla Liikaa Vauhtia tai jotain. Vois laittaa se kanavan linkin tuonne descriptioniin ihan vaan. Kumminkin samaa tavaraa tekee kuin minä, niin pitäähän se nyt avittaa hyvää tyyppiä. Toivottavasti tämä nyt on semmonen virimopoika ajaa skuuttakimppiä. Eihän se tieten aja. Kyllä täällä on autossa varmaan pikkusen lisää noita pulloja vielä, niin saa vielä enemmän mekistä ostettu. On täällä ainakin helvetin kuuma tässä autossa. Ei oo kato oikeaa ilmastointia, niin helvetti. Ja nämä vitun venttiilit tai vitun röörit, niin näistäkin tulee vaan kylmää, kun en oikeastaan tiedä, että miksikään niistä tulee. Tuossa vaan on tuommoinen, että se osoittaa vaan niinku siistä tuohon. Niin. Eli sieltä tulee vaan kylmää ja tulee muuten pikkusen kylmää silleen, että niinku, kyllä tässä autossa tavallaan pärjää ilman ilmastointia. Ja tietysti onhan se nyt mukavempi rullata ikkunasta auki vaan menemään täällä. Jotakin semmoista. Ihme kun ei tullut nyt ylikiminkiläistä ohitusta saatana kun rattori tuli. Ei jos ensimmäinen kerta kun tuossa niinku ylämäessä ohitetaan niinku sokijana. Täälläkin tuluva laskenut vähän. Olihan se silloin yksi vuosi kun tuli tuo vesi niinku kokonaan ihan tielle asti, että sitä oli varmaan niinku joku 20 senttiä tämän niinku tien päällä tuolla niinku edempänä. Silloin oli pikkusen hazardia homma. On kyllä täällä tosissaan on aika helvetin hyvä keli nyt. Vaikka kyllähän näitä kelejä sai ootellakin. Laittaa muuten tuohon tuommoisen GoPro-kiinnikkeen, että voi kuvata kato niinku timeelapsia jos ajelee jonnekin kauemmaksi. Ja tuossa toissa viikonloppuna
kaverina kato tuonne syöttelee ja meikä kuvaa siitä Time-lapseen, kun mä kävin hakemassa sen. Ja silloin tosiaan pikkusen sataa lunta, niin siitä tuli aika siistin näköinen siitä Time-lapsesta. Ja mä voisin ehkä laittaa siitä pikkupätkän vaikka niinku tähän. Vaikka eihän tuonne mitenkään erityisen näköinen oo, mutta oli se silti ihan siisti. Joo. Ei se toimi vieläkään. Tuossa on vähän jotain häiriötä tuossa matkamittarissa. Aina välillä kun pikkusen kutittaa tuolla kätöisellä tuolle, niin se piiaa taas näkymään. Vittu meikä on kyllä loistava tämän rahakäytön kanssa. Ostin mutaa kakkua ja megistä. Oi saatana. No ainakin tuolta kuuluu se uue mankitubettajan manki äänit. En oo mitään viestejä kyllä laittanut sille, mutta kyllä se tuolla vissiin jotakin rätäsi se manki. Ajaskohan tuo ohitte tästä. Minä vaan parkitan täällä, kun ei oo pensaa ajella ympärissä. Ja on niin nätti keli, niin samapa tämä on tässä olla. Onhan nämä maisemat nyt vähän nähtyjä, mutta eikä siinä. Tänään. Joo, no nyt tullut. Oliko Erkki? Voi vittu! Voi saatana. Joo.
Tulihan tuolla torilla taas istuttua pikku tovi. Pari-kolme tuntia istuin vaan siellä ja purisin mukavia kaikille. Joo, tuli se liikaa vauhtia tänään käymään siinä. Niin siitä vähän se klippiä taisi olla tuossa ja niin, käyköhän sitä tilaamassa. Sillä on nyt noita mankivideota varmaan siellä tulossa.